Ensinnäkin tervetuloa Itselöinikin tämän kevään itse asiassa toiseen tämmöiseen webinaaritilaisuuteen. Olemme järjestäneet koko tämän kevään aikana erilaisia tilaisuuksia, ja tämä on nyt toinen tässä webinaarisarjassa. Aiheena oppimisanalytiikka ja tietojohtaminen. Mun nimi on Kenneth Vuorinen ja toimin Itselöinin Oyn toimitusjohtajana täällä Suomessa. Vastaan myös kaikkien Pohjoismaiden liiketoiminnan kehittämisestä näin muutenkin. Ja Pohjoismailla tarkoitan tällä kertaa Suomen lisäksi Norjaa, Ruotsia sekä Tanskaa. Islannissa meillä ei vielä ole omaa toimistoa, mutta ehkä kohta puolin. Kun me tätä tapahtumaa suunniteltiin, niin me asetettiin itsellemme yhdeksi reunaehdoksi sen, että tämä tapahtuma ei saa olla pidempi kuin 30 minuuttia. Ja se siitä syystä, että me ollaan hyvin, hyvin tietoisia sitä, että varmaan aika moni teistäkin on jo istunut aika monta tuntia ruudun ääressä kuulokkeet korvilla. Ja viime viikolla, kun kuivaharjoiteltiin tätä meidän webinaaria, niin silloin tämä onnistui oikein hyvin, niin toivottavasti onnistuu myös yhtä hyvin näin yleisen kerran. Tämä on tosiaankin kevään webinaarisarjan toinen tapahtuma. Meillä oli viime viikolla toteutumme sarjan ensimmäisen webinaarin, jossa käsiteltiin itselöinnin palveluun liittyviä asiakaskohtaisia määrittelyjä ja asetuksia. Ja tämän kevään aikana tulemme vielä järjestämään webinaaria tapahtumia, jossa me käsitellään miten meidän asiakkaat voivat toimia saadakseen tämmöisiä räätälöityjä analytiikkaa ja raportteja. Toisessa webinaarissa kerromme Itselearning Roadmapista, eli meidän tulevasta kehitystyöstä. Ja aivan loppukeväästä järjestämme vielä yhden webinaarin, jossa konsultoimme meidän asiakkaita pikkuhiljaa valmistautumaan seuraavaan lukukauteen. Tämän webinaarin isäntänä toimii Petri Eskelinen. Järjestelystä vastaa meidän markkinoista vastaava henkilö Karita Nurmela. Ja tämän lisäksi olemme vierailevana tähtenä tähän webinaariin kutsuneet Jan Gieselhartin. Sukunimi en ole ihan varma, miten hyvin osaan lausua hollannin kielellä, mutta Jan on tosiaankin meidän Hollannin toimistolla. Ja me olemme ottaneet omaksi tehtäväksi jakaa erilaisia kokemuksia ja käytänteitä mahdollisimman laajasti tänne Suomeen, sekä kotimaisia että muualta. Ja tästä syystä olenkin tämän Jaanin nyt kutsuneet tähän webinaarin mukaan. Tavoitteena tässä on esimerkkien kautta antaa teille mahdollisimman paljon uusia ideoita sekä teidän omien organisaatioiden kehittämiselle uusia tulokulmia. Jotkut käytänteet ovat varmasti hyvinkin suoraan käyttöön otettavissa, kun taas sitten toiset ovat sellaisia, jotka vaativat hiukan enemmän lokalisointia siitä, että miten ne sopivat tänne Suomeen. Tämän iltapäivän teema on tosiaankin oppimisanalytiikka. Ja tämä oppimisanalytiikka on toki ollut jo jonkin aikaa hyvinkin ajankohtainen teema. Teema, joka on kiinnostanut oppilasjohtoa myös ennen tätä vallitsevaa koronatilannetta. Mutta nämä poikkeusajat ovat sitten varmasti nostaneet aiheen vieläkin enemmän esille. On tietenkin olemassa tarve tietää, miten oman oppilaitoksen perustehtävässä tässä oppimisessa on edistytty, miten oppiminen sujuu yksittäisille opiskelijoille ja saada tätä tietoa niin, että tämän tiedon perusteella voidaan tehdä sitten erilaisia johtopäätöksiä ja muunlaisia päätöksiä. Joten vielä kerran. Oikein paljon tervetuloa tähän webinaariin ja annankin tästä puheenvuoron nyt tämän webinaarin isännälle, Eskelisen Petrelle. Hän johdattaa meitä nyt tästä eteenpäin ja mainittakoon vielä se, että tämä webinaari tullaan tallentamaan ja tulette saamaan sitten linkin myös tähän tallenteeseen Karitan lähettämänä. Mutta oikein paljon tervetuloa kaikki. Nyt teen puheenvuoro Eskelisen Petrille. Petri, ole hyvä. Kiitos Kenneth. Tässä seuraavassa diassa te näettekin tämän meidän iltapäiväsessio-ohjelman, eli Kennetin puheenvuoro tuossa jo tulikin. Itse tulen hetken aikaa käyttämään siihen, että kerron teille hieman, mikä Itselearning yrityksenä on, sekä siihen, että miten edistynyt raportointi ja oppimisen analytiikka siellä sitten toimii.
Sen jälkeen meidän kakkumme ehkä kaikkein kaunein pala tulee tästä tapaustutkimuksesta, case studysta, Nordeport Collegeista, Alankomaista, jossa on 13 000 opiskelijaa toisella asteella. Ja siitä tulee sitten Jaan meille kertomaan. Varataan aikaa kysymyksille ja keskusteluille. Ja me pyydämmekin, että kirjaatte niitä kysymyksiä chattiin, mutta nyt mä oon kirjoittanut vähän väärin tuonne chattiin, kun siellä on sellainen kohta kuin questions, niin silloin ne on helpommin sieltä poimittavissa esiin ja meidän sitten vastattavissa. Eli me voidaan vastata sinne myöskin ihan kirjoittain samaan aikaan, mutta palataan viimeistään sitten siinä loppuvaiheessa näihin kysymyksiin. Jälkikysely tulee teille sitten myöhemmin, että kuinka koitte tämän kaltaisen webinaarin, jäikö teitä joku asia askarruttamaan, olisiko jokin asia, joka voisitte jo lähteä lokalisoimaan sinne omaan oppilaitokseen tai jatkaa keskustelua siitä kanssamme myöhemmässä vaiheessa. Tällaisella ohjelmalla lähdetään nyt kulkemaan eteenpäin. E-learning on johtava eurooppalainen oppimisympäristö. Meillä on toimistoja 8 maassa, Pohjoismaat, pois lukien tuo Islanti, joka voi olla, että on sitten jossakin vaiheessa meidän toimistomme myöskin siellä. Meitä on noin 150 työntekijää ympäri maailmaa ja suuri osa meidän työntekijöistämme toimii siellä kehittämisen puolella siten, että e-learning vastaa jatkuvasti eri oppilaitosten tarpeisiin opetussuunnitelman näkökulmasta, opettajien näkökulmasta, opiskelijoiden näkökulmasta, mutta myöskin ympäröivän digitaalisen maailman näkökulmasta, miten asiat ja työskentelyn ja oppimisen tavat kehittyy. Me pysymme siinä mukana. Meillä on 2000 asiakasta ja 26 maassa. Vielä mainitakseni nämä Pohjoismaiden lisäksi tulevat eurooppalaiset isot valtiot, ne ovat Ranska ja Saksa ja Iso-Britannia ja Hollantia. Siinähän ne 8 maata nyt sitten tulikin jo täyteen. Asiakkaana meillä on kaupunkeja, kokonaisia osavaltioita, niin kuin Saksasta liittyy meidän asiakkaaksemme eräs osavaltio, josta tuli kertaheitolla 1,6 miljoonaa asiakasta e-learning käyttäjäksi. Eli me olemme hyvin, hyvin skaalautua pienistä kouluista isoihin oppilaitoksiin ja kaupunkeihin ja kokonaisiin osavaltioihin. Me olemme hyvin skaalautuva käyttäjien suhteen, mutta myöskin sitten sen tallennuksen suhteen ja tietoturvallisuuden suhteen. Eli kaikki löytyy sitten sieltä GDPR:n siipien suojista ja toimitaan pääasiallisesti pilvipalveluiden kautta. Alhaalla vielä näitä mainitsemiani lukuja. Ensimmäisenä toki mainittakoon tuo, että meidän tekninen laatulupaus on tuo 99,95% käytettävissä. Se lukee meidän sopimuksissa, kun me niitä tehdään meidän uusien asiakkaiden kanssa. Meillä on ollut 4,5 miljoonaa käyttäjää viimeisen 12 kuukauden aikana ja tosiaan 2000 asiakasta K12 ja korkea-asteen koulutuksen puolella. Eli tuossa ei ole nyt mainittu meidän perusopetuksen käyttäjiä, joita heitäkin on jo suuri määrä. Kirjautumisia oli viime vuonna 986 miljoonaa, joista jo 3/4 tapahtui mobiileilla päätelaitteilla. Eli siihen suuntaan tämä maailma tuntuu olevan kovasti menossa ja myöskin sitten päätelaitteiden skaalautuvuus on näitä meidän vahvuuksia. Tässä näkyy puolestaan meidän suomalaisia asiakkuuksia. Siellä on ammatillisen oppilaitoksen maailman sekä korkea-asteen asiakkuuksia. Siinä ei ole nyt näkyvillä perusopetusta. Lähetämme tämän esityksen teille myöhemmin, jolloin voitte sitten mahdollisesti kiinnostuessanne ottaa yhteyttä ja keskustella vähän, että miten vaikka tuolla Ekamissa itseä on käytetty ja silloin niitä parhaita vinkkejä saakin sieltä aidosta käytöstä, mutta meidän käyttöönottoprosessimme tukee jokaisen oppilaitoksen ammatillisen tai korkea-asteen opetussuunnitelman tavoitteiden saavuttamista. Mutta nyt sitten siihen varsinaiseen asiaan, eli miten me tutkitaan nyt sitten tätä raportointia ja analytiikkaa e-learningissä. Tässä on 3 osa-aluetta, joka on esitettynä. Ensimmäinen on tämä edistynyt raportointi, josta me tullaan saamaan elävän elämän tapaustutkimusesimerkin tuolta Janin puheenvuorosta ihan kohta, kun mun puheenvuoroni pian päättyy.
Se on todellakin joustava ja monipuolinen sukellus dataan, jota tämä itse learning tuottaa automaattisesti siellä taustalla, kun tätä käytetään siellä oppimisen ja arvioinnin maailmassa. Sitten vieressä on tämä data warehouse, ja tämä liittyy läheisesti juuri nyt tähän Nordeportin tapaukseen, jossa asiakkaan eli Nordeport Collegein muihin tietojärjestelmiin on kytketty tätä itselearningissa syntyvää edistyneempää raportointia, ja siitä on saatu parhaassa tapauksessa prognostiivista arviointia, ennustavaa arviointia siitä, että onko minkälaiset asiat ennustavat esimerkiksi sitä, että jostakusta opiskelijasta saattaa tulla pudokas ja voidaan sitten ottaa hänet suojaverkkoon paremmin. Standardoidun rajapinnan kautta on mahdollista kytkeytyä niihin omiin tietojärjestelmiin. Oikeassa reunassa puolestaan näkyy sitten tämä opettajan ihana työkalu 360 asteen raportointi, joka tuottaa sieltä kursseilta opettajalle välittömästi graafisen näkymän koko ryhmän edistymisestä, aktiivisuudesta, arvioinnista ja sitoutumisesta. Hän voi mennä kurkistamaan myöskin tarkemmin sitten yksittäisten opiskelijoiden edistymistä, kuten myös jokainen opiskelija näkee itsestään tuota oppimisen analytiikkaa siellä. Edistyneen raportoinnin näkymiä tässä näin. Tämä todella on tietojohtamisen ja päätöksenteon työkalu, ja sen tavoitteena on auttaa kehittämään koulutuksen vaikuttavuutta. Ei pelkästään kvantitatiivista, niin kuin useimmissa järjestelmissä on, lähes kaikissa on se kvantitatiivinen raportointi. Itsistä löytyy myöskin tämä kvalitatiivinen puoli, eli kun tänne tuodaan sitten ne oppilaitoksen omat tavoitteet, tai sitten e-perusteista, tai sitten muualta korkea-asteen oppilaitoksen tavoitteista, niin silloin ne on löydettävissä jokaiselle opettajalle ja tuotavissa sinne kursseille. Ja kun opiskelija alkaa tuottaa omaa osaamistaan näkyväksi suhteessa näihin tavoitteisiin, ja kun arviointi vielä perustuu sitten tavoitelähtöiseen läpinäkyväksi tulleeseen oppimiseen, niin silloin me voidaan katsoa täältä näkymistä, edistyneen raportoinnin näkymistä, tämänkin kaltaista näkymää. Tämä on vain yksi niistä näkymistä, eli miten oppimistavoitteita on siellä saavutettu. Erilaisilla värikoodeilla voidaan havainnoida sitten, että kun on vihreällä, niin tiedetään, että näitä tavoitteita on sitten saavutettu, ja kun se on sitten punaisella ja siltä väliltä, niin silloin näiden tavoitteiden saavuttamisessa on ollut haasteita. Ja sehän me opetuksen ammattilaiset toki tiedetään, että kun tavoitteita saavutetaan, niin silloin se tutkintokin on paljon lähempänä. Vielä tässä näkymä siihen ehkä paremminkin oppimisen analytiikkanäkymään, joka on siellä jokaisella kurssilla olemassa, eli jokaisesta oppijasta pystytään seuraamaan sekä ryhmän tasolla että yksittäisen oppijan tasolla, että esimerkiksi milloin hän tekee niitä annettuja tehtäväksi antoja, testejä, kokeita, miten hän osallistuu keskusteluihin, kuinka hän lukee ilmoituksia, kuinka aktiivinen hän siellä on. Ja myöskin sitten voidaan todeta ihan kellonajan myötä, että kuinka kauan aikaa näissä sitten on vietetty ja milloin tämä ryhmä on ollut siellä sitten aktiivinen. Ja sama juttu sitten ihan yksittäisen opiskelijan kohdalla. Järjestelmä tuottaa automaattisesti täällä taustalla tätä visuaalista dataa, ja kyllä korona-aikaan opettajat meidän asiakkaissamme ovat olleet todella iloisia siitä, että he ovat päässeet pintaa syvemmälle katsomaan, että miten ja milloin tätä opiskelua tehdään, ja se on auttanut löytämään niitä lapsia ja nuoria, jotka enemmän sitä tukea tarvitsevat, mutta myös kierryttämään siihen toiseen suuntaan, eli antamaan haasteellisempia tehtäviä niille nuorille, jotka pystyvät toteuttamaan sitten annettuja tehtäviä, mutta myöskin sitten se yksilölliset oppimispolut täällä on mahdollista toteuttaa. Tämän jälkeen mä siirrän oman puheenvuoroni Janille, ja kuulemme nyt tässä seuraavaksi eri tietolähteiden yhdistelyä, järjestelmien yhdistelyä ja siitä koituvaa hyvää. Next, Jan is going to show us. And Karita, would you please change the presenter? If I'm correct, you now see my screen. Yes, we can see it, Jan. Thank you. Presentation. Okay. Welcome, everybody, and thank you for inviting me. Thank you, Petri. Thank you, Kenneth. We will talk in the next 15 minutes about a use case in which Nordeport College, who started using its learning about 5 years ago, decided to do something more with learning analytics. So let's go through
the next slide. Noorderpoort College is a vocational school in the northern region of Groningen, of the Netherlands. It's called Groningen. We'll see later on why that is important for the use case, but for now that should be enough. It's the northern part of the Netherlands, so the closest to your country. Noorderpoort has about 12 locations in which they provide different kinds of education. So mostly full-time education and part-time education for students who already work or are in an internship and in the meantime want to finish their schools. Why did Noorderpoort decide to do something with learning analytics? I think the main reason is that they are in a region where they have some big problems. If you see at this chart that I present here, you see that economic growth in the Netherlands is almost everywhere in the plus. So we're doing pretty good for a small country, except in the northern part of the country, where there used to be a lot of agriculture, and now they have to make a transition to more knowledge-based industry services, and that's still a problem. It's a little less than what is depicted here. So this is 2014. We're 7 years in, but it's still a challenge for them. So that all also puts a burden on the education. What Noorderpoort learned is that they have an increased risk of dropouts because of the high numbers of unemployment. Students don't see much in education. So that's a big challenge for them. What they also saw that the amount of contact time with their students was reduced. So they had less contact time. Students were more in the workplace, less in school. So they had to look for a blended solution, blended learning, online learning as a solution for their reduced contact time. That's also why they finally contacted It's Learning to see if that was the right solution for them. And it seems to be so. So they have, they're really up their game as far as this blended solution of learning is concerned. So what did they come up with? They asked us if we have some solution in which they can analyze what is going on the platform. So what are the students doing inside of It's Learning? So what we first provided them with was access to our advanced reporting tool in which they could make could see our reports on online time, on activity, on progress in the courses, on all kinds of reports that we, in total 14 reports that they could use and use to analyze to make some management decisions. Then the next step was they wanted more, and they had already had their own analyzing software, so they wanted to integrate our data in their own solution. So what we did was we opened up the data warehouse for them. It's based on OData, so it's really easy to integrate in other software platforms. So that's what they did. And then they found out, okay, we can add all the other data sources that we have inside the analyzing software, and then we can make even more precise predictions and management decisions. But that still wasn't enough for Noorderpoort. They still needed one more step, and that's where Qsense, it's a Dutch company based in the south of the Netherlands. They make software that analyzes
all the data streams, and then provides Northerport with a dashboard on which they can read what those figures say. So they have to make a dashboard that is readable for, in the first place, the teacher. The teacher has to predict what is going to happen to students and where they can intervene in the learning process. So that was the goal. Second part, why learning analytics? The targets for Northerport were very clear. They wanted to improve the quality of their education and their content as well. So the digital content was a big part of the searching party. They also wanted insight in the use of the platform and the digital content. So what do students prefer? Do they prefer video content, or do they prefer text, or they wanted to make profound choices in that. So the next thing was they wanted to make the right interventions during the learning process in an early phase, so that they could predict when students would eventually drop out. So that was, I think, one of the main targets for them. They want to prevent the dropout of students and be successful in that part. So how did they do that? They started to collect all the available data from the sources that were available. So that was not only its learning, which was a big part of it, but it was also some other sources that we will see in a minute. What they had to do was first align with the GDPR rules. We all know them. And in this case, it's really essential that you comply with the GDPR regulations inside of Europe. So that was a big issue. So they decided to collect all the data that has relevance to the students' learning process and build a dashboard around that data, which could be easily read by teachers. And eventually, I think in a couple of years' time, it would all also be available to students, but we'll see. So what are those sources? First, the data warehouse that we provide, it's learning. So based on our data, it's easy to integrate in other platforms. They also integrated their student information system. So that provided them with another source of assessments and some demographic information. What they also wanted to have is the previous track record of the students. So what did they do in secondary education and maybe even in primary education? Because those data can predict a lot of behavior of the students. They also looked at internships, previous employers, and the final thing, and that was a little precarious, other data like demographics, gender, social backgrounds, where do you live in the area of Groningen, and is that an area where there has been research on dropout, on economic growth, social status, things like that. What do we offer with our data warehouse? Construction, at least these things and a lot more, but this is what we focused on in the case of Northerport. The progress reports on all student courses. So every course in which the student takes place, we can provide the data of and the progress of. The activity report on all student activity. So everything students do inside of its learning, we register and we can give that in a report and combine it with all the other reports. Finally, assessment of the reports of the students. So everything that is being assessed inside of its learning, it can be digital tests, it can be assignments, it can be all kinds of things. Even the number of
engagement in discussions with other students. That's also things that we register inside of It's Learning. And finally, the alignment with our state curriculum. We have integrated all the learning objectives that we have been provided with by the state for vocational education inside of It's Learning. So we can read them and we can see how students score compared to those learning objectives. Then I think this is a question that comes to mind when we talk about this a lot. Is this allowed? Can we do this as schools, as platforms? The answer is yes, because school has a valid interest in these kinds of data, and they can have good arguments to use them. But there always has to be a data processing agreement with all the parties concerned. So every party that provides data or processes the data, because that's what we really do as It's Learning, you have to have an agreement with. And then you can agree to use this and use this in a safe way. So we all know where the data is stored, what we do with it. And we also have to inform the students all the time what we are doing with the data and how it's being used. So if you have those three parts clear, then you have an agreement to use this data for the better of the student. The next steps for Noorderpoort. This is what they have already done. So they have a dashboard, it's working, it's being used by the teachers to provide students with the right feedback and advice. But there's still some steps to go. What they really want to do is have clear data and facts rather than opinions to advise students. We all know as teaching people how easy it is to be wrong in advising students when you have opinions rather than facts. So that's what they really want to do. Further on, they want to build algorithms together with QSense and maybe It's Learning to being able to give the right prescriptions to students. So what choice should you make in your career? Which part of the education should you do and which parts should you not do? They want to verify those outcomes. So it's okay to have data, but you have to be really sure what it says. And based on those data, they want to predict learning outcomes in an early phase so they can give students early advice in what to do. And the last but not least in this next step is what they really want to do, Noorderpoort, is to prevent that only the data speaks. So you have to be really careful when you talk about the students' education and their future. And they want to prevent that it's only the data that is talking. So the teacher has, really is the key part in it. Then the last slide, the final goals for Noorderpoort. They want to be proactive in tracking and timely intervention when they are talking about student progress and the things they decide in their early educational career. They want to prevent those students from taking the wrong choices, and they want to provide the students as well as the teachers with the right data and the right analysis to make those choices. And they want to increase the equal opportunity for all the students. So also, if you're in that neighborhood where it's not exactly the right environment for learning, then you should be able to make a successful career. And last but not least, increase the autonomy of the students so they can make their own choices based on
what the platforms give them as data. That was my part of the story. I'm really curious if you have any questions later on. So I'll hand over to you, Petri. Okay, thank you, Jan. It was very interesting to hear about this program you are doing. There, excellent job, I think. I think also all the listeners like that too. Haluatteko tässä vaiheessa esittää kysymyksiä? Kysymyksiä voi esittää myöskin kirjallisesti, myöskin ihan suomeksi voitte esittää, niin me translatetaan ne sitten tuonne Janin suuntaan. Minäkään en näe, että niitä kysymyksiä on tullut niitä voi myös lähettää niin kuin jälkeenkin päin, ja tosiaan kun Karita laittaa teille vielä tämän jälkeen niin tämmöisen palautekyselyn siihen, jos siihen liittyy jotain, mitä nyt jälkikäteen mietitte ja näin, niin voi niihinkin sitten niitä kysymyksiä laittaa, ja muutenkin meitä voi kontaktoida tässä asiassa milloin vaan, ja jos on tarvetta esimerkiksi tuoda Jani niin kuin vierailevana tähtenä vaikka teidän oman organisaation puhumaan niin kuin isommalle porukalle, niin semmoinenkin varmaan on järjestettävissä, mutta me ollaan 4 minuuttia yli ajalla, Petri, niin oliko tämä tässä, ja luultavasti aika moni siirtyy seuraavaan online-palaveriin. Kiitos, Kentsu. Mä luulen, että ihmisillä kanssa alkaa olla jo niin kuin sellaiset mietteet. Niin mä kiitän kaikkia osallistujia. Thank you especially, John. And I hope a nice day to Netherlands too. Yes. Ja oikein mukavaa työpäivää sitten kaikille. Thank you all. Kiitos kaikille. Hyvää päivänjatkoa kaikille.